on hienoa, kun haluamme levittää ilosanomaa Jeesuksen rakkaudesta ja pahojen tekojen anteeksiannosta muille ihmisille. Aina kuitenkaan ihmiset eivät ole heti valmiita kuuntelemaan pitkiä selostuksia Jumalasta ja uskosta Jeesukseen. Vaikka Jumalan rakkaus on suuri, olemme monesti sellaisessa tilanteessa, että ihmiset vaativat aikaa. On tärkeää, että rukoilemme ensin ihmisten puolesta omissa oloissamme. On tärkeää, että pyydämme taivaan Isää vetämään ihmisiä puoleensa rakkaudessaan. Voimme rukoilla, että moni ihminen oppisi tuntemaan Jeesuksen ja pelastuisi. Pelastuminen tarkoittaa sitä, että uskomme Jumalan lähettäneen poikansa Jeesuksen maan päälle, kuolemaan ristillä pahojen tekojemme tähden, että saisimme anteeksi. Pelastuminen tarkoittaa sitä, että uskomme saaneemme syntimme anteeksi Jeesuksen ristintyön tähden. Kun olemme rukoilleet toisten puolesta, on tärkeää, että myös kohtelemme heitä hyvin. Raamattu kehottaa meitä kunnioittamaan kaikkia ihmisiä, olemaan ystävällinen. Solmitaan siis ystävyyssuhteita, kohdellaan arvostaan ja kunnioittaen toisia, palvellaan toisia ihmisiä. Ollaan kunnon kavereita kaikille ihmisille. Annetaan ystävyyden puhua puolestaan. Ja sopivissa tilanteissa kerrotaan, miten voi saada pahat teot anteeksi. Kun uskoo Jeesukseen ja pyytää anteeksi, saa todella kaiken anteeksi. Sitten saa olla Jumalan lapsi ja Jeesuksen ystävä ikuisesti. Ystävyys kunniaan.